Moikka! Tänään mun aiheena on kiusaukset. Raamattu sanoo, autuas se mies, joka kiusauksen kestää. Kun sinusta on tullut kristitty, uskovainen, se ei tarkoita sitä, että olet täydellinen ja et koskaan enää lankea syntiin. Kun olet tullut uskoon, sinun ei enää tarvitse antautua synnille ja synnin tekemiseen, vaan voit turvautua kiusauksissa ja taisteluissa Jeesukseen. Pian uskoontulon jälkeen huomaatkin, että et olekaan täydellinen. Ajatuksiisi voi nousta pahoja ajatuksia ja houkutuksia. Raamattu kutsuu niitä kiusauksiksi. Nämä kiusaukset nousevat sinun lihastasi, eli vanhasta luonnostasi. Ajatuksiisi voi tulla esimerkiksi seksuaalisia kiusauksia, kiusaus katsella pornografiaa, kiusaus loukkaantua ja olla antamatta anteeksi. Mieleesi voi myös tulla kiusaus valehtelemiseen tai pahan puhumiseen. Sieluvihollinen näin kuiskaa sitten ihmisen korvaan epäilyksen sanoja, oletkohan sittenkään uskossa, kun ajattelet tuollaisia asioita ja niin edelleen. On hyvä muistaa kiusauksissa ollessaan, että kiusaus ei ole vielä synti, vaan kiusaus. Jokaisella uskovalla on kiusauksia. Raamattu sanookin, teitä ei ole kohdannut muu kuin inhimillinen kiusaus. Jumala on uskollinen, hän ei salli teitä kiusattavan enempää kuin kestätte, vaan salliessaan kiusauksen hän valmistaa myös pääsyn siitä niin, että voitte sen kestää. Kiitos Jumalalle. Hän ei ole jättänyt sinua ja minua oman onnemme nojaan, vaan hänellä on kiusauksessakin meille apu. Hän on valmistanut jo ulospääsyn siitä. Nyt tulee sinun osuutesi. Mitä teet tilanteessa, jossa sinulle tulee kiusaus? Jäätkö ruokkimaan niitä vai päätätkö etsiä Jumalan apua? Paavali kirjoitti nuorelle Timoteukselle sanoen, pakene nuoruuden himoja. Toisin sanoen, lähde pois tilanteista, jotka altistavat sinua lankeemiselle ja mene rukoukseen Jumalasi eteen. No, Raamattu kertoo myös nuoresta Joosefista, jolle tuli eteen kiusaus langeta seksuaaliseen syntiin toisen miehen aviovaimon kanssa. Joosef kieltäytyi ja lähti juosten pois tilanteesta. Hän selvisi kiusauksesta lankeamatta. Tee siis oikeita valintoja kiusauksessa ollessasi. No, moni altistaa itseään kiusauksille. Moni on lähtenyt leikkimään tulella mennessään esimerkiksi entisenä juomarina viinakauppaan tai moikkaamaan vanhoja kavereita bubiin. Siellä on turha rukoilla, että Jumala varjele minut lankeamasta. Raamatun yksinkertainen opetus onkin, älä ole viisas omissa silmissäsi, pelkää Herraa ja karta pahaa. Toisin sanoen tässä tilanteessa, älä mene lähelle viinakauppaa tai pubia. No, sitten on tosi tärkeää, että kiinnität myös huomiosi, missä seurassa liikut. Raamattu sanoo, huono seura hyvät tavat turmelee. Älä liiku ja vietä aikaasi huonossa seurassa. Raamattu sanookin, vaella viisasten kanssa, niin viisastut. Tyhmien kumppanin käy huonosti. Esimerkiksi tapauksissa, joissa uskoon tullut on ollut narkomaani tai alkoholisti, on myös hyvä ottaa etäisyyttä vanhoihin kavereihin siksi aikaa, kunnes olet saanut vahvistua uskossa. Mieti myös, mitä katselet internetistä tai televisiosta. Niistä tulee paljon täyttä roskaa, jotka altistaa ihmisiä kiusauksille ja ruokkii ihmisen lihallisia himoja. No, mä muistan, kuinka uskoontuloni alussa koin voimakkaita kiusauksia. Sieluvihollinen maalasi eteeni kaikenlaisia houkutuksia. Kerran olin langeta takaisin juomaan. Olin jo ostanut alkoholia. Sisimmässäni koin kuitenkin suurta levottomuutta ja ahdistusta. Tuli semmoinen tunne, että nyt minun tulee soittaa heti yhdelle uskovaiselle ystävälleni. Soitin hänelle ja kerroin taisteluistani. Hän sanoi, että minun on tultava heti hänen luokseen. Onneksi tottelin. Saimme rukoilla yhdessä ja kaataa alkoholin sinne, minne se kuuluu, eli vessanpönttöön.
Kiusauksesta ollessasi on hyvä esimerkiksi ottaa yhteyttä luotettavaan uskovaan ja jakaa mieltä painavia asioita hänen kanssaan ja lopuksi rukoilla yhdessä asian puolesta. Vanhaa sananlaskua lainaten, jaettu taakka on puolitettu taakka. Uskoon tulon jälkeen on hyvä tehdä elämässäsi myös suursiivous. Jumala haluaa, että laitamme elämästämme pois kaikki asiat, jotka ei ole hänelle mieleen. Esimerkiksi pornografian, esiaviollisen seksin, alkoholin, huumeet, tupakan, huonot elokuvat, musiikin ja kirjallisuuden, okkultiset tavarat ja materiaalit. Siivoa myös kaikki sellaiset tavat ja teot, jotka loukkaavat Jumalaa ja muita ihmisiä. Näitä ovat muun muassa valehtelu, epärehellinen käytös, henkinen ja fyysinen väkivalta, veronkierto ja niin edelleen. Jos olemme rikkoneet yhteiskuntaa tai toisia ihmisiä vastaan ja ne yhä painavat mieltä, on hyvä sopia ja tarvittaessa myös korvata aiheuttamansa kärsimykset. Jos olet jäänyt jollekin velkaa, hoida myös velkasi pois. Näin näytät hyvää esimerkkiä siitä, miten uskova ihminen toimii. Tämä on todellista parannuksen tekemistä, jossa kääntymyksesi näkyy. No yleisestikin, jos tunnollasi painaa vanhoja asioita, joista et ole saanut rauhaa, voit ottaa yhteyttä esimerkiksi seurakuntasi työntekijään. Hänen kanssaan voit keskustella asioista, jotka painavat sinua, ja lopuksi voitte yhdessä rukoilla. Joskus on myös asioita, jotka joudutaan selvittämään poliisin kanssa. Muista, sinun ei tarvitse vasikoida ketään, vaan jokainen on vastuussa omista rikoksistaan ja rötöksistään. No Kimmo kasvatti opiskelija-asunnossaan pilveä. Hän oli varastanut huumeiden kasvatukseen tarvittavat suuret lamput paikalliselta urheiluseuran stadionilta. Uskoon tultuaan Kimmo halusi laittaa asiat kuntoon. Hän palautti varastamansa lamput takaisin ja kertoi Jeesuksen muuttaneen hänen elämänsä. Työntekijä, jolle Kimmo palautti lamput, liikuttui kyyneliin ja oli sanaton. Myös huumeiden käyttöön tarkoitettu vesipiippo rikottiin ja tuhottiin. Kimmo myös kävi tunnustamassa omia rötöksiään poliisille ja sai näin tunnoltaan pois asioita, jotka häntä painoivat. No mitä jos lankeat kiusaukseen? Raamattu sanoo, sillä seitsemästi vanhurskas lankeaa ja nousee jälleen, mutta jumalattomat suistuvat onnettomuuteen. No jääkiekossakin voittajajoukkueelle voi tulla erätappioita, mutta lopputulos ratkaisee voittajan. Samoin uskon elämässäkin joskus koemme lankeemuksia. On kuitenkin tärkeää, että nouset ja jatkat lannistumatta matkaa eteenpäin. Kun uskova lankeaa syntiin, alkaa miltei heti syytökset. Katso nyt, olet noin heikko. Ei sinusta ole uskovaiseksi. Ei Jumala voi sinua enää auttaa. Se on kerrasta poikki, olet nyt menettänyt pelastuksesi. Olet toivoton tapaus. Tiedä kuitenkin, että tämä on aina paholaisen ääni. Pyhä Henki ei koskaan syytä meitä, vaan hän murehtii. Murehtimisella ja syytöksillä on suuri ero. Paholainen on syyttäjä, joka yrittää ajaa meidät epätoivoon. Raamattu rohkaiseekin meitä näin. Sillä ei meillä ole sellainen ylimmäinen pappi, joka ei voi sääliä meidän heikkouksiamme, vaan joka on ollut kaikessa kiusattu samalla lailla kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. Käykäämme sen tähden uskalluksella armon istuimen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme arvon avuksemme oikeaan aikaan. Ja toisessa kohtaa Raamattu sanoo, joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty, mutta joka ne tunnustaa ja hylkää, saa armon. Kun lankeat, ole rehellinen itsellesi. Lähesty rukouksessa Jumalaa. Tunnusta syntisi ja rikkomuksesi Jumalalle ja kadu tekojasi. Pyydä Jeesuksen sovintoveren puhdistusta ja usko syntisi anteeksi saaduiksi. No joskus on myös tärkeää tunnustaa jollekin luotettavalle uskovalle lankeemuksesi ja sitten rukoilla yhdessä. Raamattu lupaakin meille,
näin, että jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Ja sitten Raamattu sanoo näin, että tunnustakaa siis toisillenne syntinne ja rukoilkaa toistenne puolesta, että te parantuisitte. Vanhurskaan rukous voi paljon, kun se on harras. Mä haluan toivottaa sulle oikein siunattua päivän jatkoa. Moi moi!